Upitec on monipuolinen teollisuuden toimija, jonka erityisosaamista on projektit sekä sähkö-, kone- ja kunnossapitoasennuspalvelut. Laajalla palveluvalikoimallamme pystymme palvelemaan Enikoa kokonaisvaltaisesti. Olen Kimmo Taurasto Enikolla teknologiapäällikkönä. Eniko valmistaa akkuenergiavarastoja. Mun nimi on Anna Prusi ja mä oon Enikon operatiivinen johtaja. Upitecin kanssa on kiva tehdä töitä. Heillä on mukava nuorekas porukka ja rentoa ja huumorintajusta väkeä ja on semmoinen kunnioittava työilmapiiri. Upitec on avainasemassa meidän tuotannossa, eli on ollut mukana Enikon uran alusta lähtien meidän integraattorin roolissa ja on ainutlaatuista tietämystä, ainutlaatuista osaamista, mitä Eniko hyödyntää suuressa määrin. Upitec pystyy palvelemaan Enikoa kaikilla toiminta-alueillaan, etenkin tämä tuotanto, eli energiavarastointegrointi, sähkötekninen sekä mekaaninen integrointi, mutta myös huolto- ja projektipalvelut on osa ja etenkin kasvavassa roolissa palvelua Enikolla. Upitecilla on tosi hyvä tämmöinen ratkaisukeskeinen asenne, että kun haasteita tulee, niin niihin tartutaan ja koitetaan ratkaista yhdessä. Ja Upitec hoitaa hommat särmästi ja heillä on tosi hyvä asiakaspalveluasenne, että kun jostain asiasta keskustellaan tai jotain pitää hoitaa, niin se tulee hoidettua eikä sen perään tarvitse kauheasti kysellä. Me saadaan asentajilta hyvää palautetta koko ajan siitä, miten tuotteita saataisiin valmistettua helpommin tai paremmin tai minkälaisia tuotemuutoksia olisi hyvä tehdä. Yhteistyö Upitecin kanssa sujuu erittäin hyvin ja tässä sekä Eniko että Upitec kehittyy ja on kehittynyt ja tulee kehittymäänkin jatkossa. Eli Eniko skaalaa tuotantomäärää jatkuvasti ylöspäin. Upitec on tässä onnistunut erittäin hyvin olemaan mukana ja nimenomaan auttamaan Enikoa tässä kasvussa. Suosittelen Upitecia kaikille vaativille asiakkaille. Upitec on pystynyt palvelemaan erittäin hyvin korkean tason teknisissä projektien ja tuotteiden kokonaistoimituksessa. Upitecia on helppo suositella, koska me ollaan oltu tosi tyytyväisiä yhteistyöhön heidän kanssa ja asiat sujuu niin kuin on sovittu ja on mukava porukka, kenen kanssa tehdä töitä.